vie ihmisen tie onneen ja itsensä hyväksyminenhän on ensimmäinen askel oikeaan suuntaan vievällä tiellä. Ja vielä voisi tietysti lisätä, että moni kakku päältä kaunis. Mutta tylsän keskiviikon kärsimyksiä lievittämässä on huomenna Kolmoskanavalla alkajaisiksi kello 16.30 tänään tässä ja nyt. Puheenaiheena muun muassa laihduttaminen ja vieraina näyttelijät Hannele ja Hannu Lauri. Kello 17 jää Väiski Haisunäädän varjoihin. Sen jälkeen jatkaa tänään tässä ja nyt vielä kello 18 saakka. Ja silloin taas on vuodossa Seahunt-jaksolla todistaja. Jamaikalaiselokuva Kingstonin Kovanaamat kello 18.25. Rauman Lukko ja Tampereen Tappara kalahtavat vastakkain jääkiekon SM-liigaottelussa kello 20.15. Mutta nyt on aika käydä nukkumaan. Ja vaikka olenkin kadottanut kalenterini ja kohtalo on näin julmasti riistänyt minulta välineen, jolla suunnitella ajankäyttö tehokkaasti, sillä hyvin suunniteltuhan on puoliksi tehty, niin kuitenkin sillä välin kun odottelen jonkun ystävällisen sielun palauttavan tärkeät paperini, kerron teille, että ilman suunnitteluakin on selvää, mikä on seuraavan ohjelman nimi. Se on, rakkaat katsojamme, peitto korville ja hyvää yötä.